Tehkää mitä tuntuu teiltä parasta. Okei. Hei, olen Jenny Ucho ja minua kutsutaan Jeniksi. Ja olen myanmarilainen ja sitten, mutta tulen Thaimaasta, asunut siellä pakolaisleirillä noin 16 vuotta ja muutin tänne Suomeen 11 vuotta sitten. Ja tällä hetkellä asun Rovaniemellä ja opiskelen Kemissä sairaanhoitajaksi. Olen käynyt lukio ja valmistunut yliopilaksi 5 vuotta sitten ja sitten pari vuoden jälkeen niin lähihoitajaksi. Ja olen tehnyt osa-aikatöitä opiskelun ohella. Siellä pakolaisleirillä niin olen käynyt 9. luokka asti. Ja siellä on niinku yläasteen siellä on luokka 10 asti, mutta en ole käynyt kokonaan. Ja sitten tuli Suomen kesäkuussa ja silloin meille järjestettiin semmoinen kesäkoulu ja siellä opiskelin niinku suomen alkeet ja perus suomen kieltä. Sitten sen jälkeen kun koulun alkaa, niin sitten mä aloitin niinku opiskelun niinku maahanmuuttajaluokasta ja sitten sen jälkeen niin päässyt niinku opiskelemaan ihan tavallisesti suomalaisten kanssa 8 ja 9. Vuonna 2010 niinku olen niinku valmistunut peruskouluun. Sen jälkeen niin, päässyt opiskelemaan lukiossa ja sitten lukion jälkeen niin yritti vielä niinku päästä opiskelemaan ammattikorkeakouluun, mutta en päässyt, niin sitten menin takaisin sinne ammattikoulun opiskelemaan lähihoitajaksi ja valmistun vuonna 2015. Ja sitten olen tehnyt noin vuoden lähihoitajatyötä ja sitten sen jälkeen niin päässyt opiskelemaan sairaanhoitajaksi Kemissä. En tiedä muista perheestä, mutta omassa perheessäni minun vanhemmat ovat tosi aktiivisia niin siinä meidän niin oppimisessa niin kouluun liittyviin asioihin. Niin ne on tosi aktiivisia. Ne on kannustanut meitä ja niin motivoinut meitä paljon, että opiskelemaan. Ja auttanut meitä sille, vaikka ei ne osaa niin suomen yhtä hyvin kuin meidän lapsia, mutta kuitenkin, että ne on niin kannustanut meitä ja jatkamaan eteenpäin. Itse asiassa niin, peruskoulun jälkeen niin halusin opiskella ammattilukiossa, mutta oli siitä mieltä silloin myös minun vanhemmat ja kotokaveri, niin että mulla ei riitä vielä suomen kielen taitoa ja sitten tämä ammattilukio voi olla niin vaikea ja raskaa minulle. Sitten päätettiin yhdessä, että käy pelkästään lukio. Ja jossa voi myös niin vielä kehittää niin suomen kieltä ja niin oppia lisää siellä lukiossa. Ja mielestäni siitä on kyllä paljon apua, koska lukioaikana niin oppii ainakin niin kehittämään lisää suomen kielen taitoni ja sitten paljon muuta oppiaineita, kuten mitä niin lukiossa niitä voi opiskella lisää ja niin syvempään niitä oppiaineita, mitä peruskoulussa on niin opinnut. Oli myös niin apua jatko-opiskelua varten. Ja samoin ammattikoulukin, että jos käy ammattikoulun, niin sen jälkeen niin saat niin tutkinto ja jopa koulun jälkeen niin voi työllistyä. Ja sekin on myös niin apua jatko-opiskelua varten. Joo, kyllä muistaakseni yläasteella niin meillä oli opotunti ja siellä käytiin kyllä paljon asioita, niin kuin esimerkiksi jatko-opiskelun niin kuin opintoihin liittyvän asioita ja esimerkiksi myös niin kuin kouluhakemuksessakin, että siinä on niin kuin paljon apua opolta. No, esimerkiksi opotunnilla niin käsiteltiin ammattivalintaa ja sitten opiskelumahdollisuuksia. Ja sitten muistaakseni silloin
meillä oli sellainen sellainen tutustumiskäynti ja esimerkiksi oppilaitoihin tai töihin, niin että siitä on kyllä myös apua, että se antaa kuvaita esimerkiksi, että jos on vaikka käynyt siellä oppilaitoihin, missä on opiskella niitä lähihoitajia, niin siitäkin tulee kuvaita, jos se on sinun ala, niin siitäkin alkaa kiinnostumaan. Niin, että tutustumikäyntiä, niistä on saanut paljon apua myös sinun ajattelemaan, mitä haluan jatkossa opiskella. Itsellä oli alusta selvää, että minusta tulee sairaanhoitajaksi isona, koska se on minun unelmantyön jo lapsesta. Ja sitten minä itsekin perheessä on vanhin ja sitten on kotona joutunut hoitamaan pienempiä sisaruksia. Ja sitten myös itsekin on elänyt sellaisessa paikassa tilanteessa, missä ei ollut riittävän esimerkiksi sairaanhoitoa. Ja sitten siellä on, että missä tarvittiin paljon apua, niin että se silloin kun itse on ollut sellaisessa tilanteessa, niin se tekee myös minusta tullaan ja sitten haluaa auttaa ihmisiä ja tekee töitä ihmisten kanssa ja näin. Ensin, että miettii, että mitä puolesi ja sitten mitä on jatko-opinnossa sinua kiinnostaa. Ja sitten, että harrastuksen kauttakin voi myös löytää omaa kiinnostuksiakin myös. Ja sitten haluat myös sanoa, että opintunnillakin on paljon käsitelty paljon asioita ja erilaisia opinnot mahdollisuuksia eri aloihin, niin voi siihen tutustua kunnolla ja mitä niistä on sinulle kiinnostavia ja sitten sinulle semmoinen läheinen, niin tekee sinun lähemmäksi sen, joka kuva sinusta tämä ammattiala. Niin siitäkin. Ja sitten kannattaa hyödyntää myös silloin, kun 8.9. on se TET-jakso, eli työelämän tutustuminen jakso, niin silloinkin sinä voi käydä tutustumassa paikkaan, joka kiinnostaa sinua. Eli sieltäkin voin saada apua ja auttaa sinua miettimään, mitä haluat opiskella jatkossa. Tiedätte itsestäni parhain, joten älä epäile yhtään itseäsi. Tehkää mitä tuntuu teiltä parasta.